Taiteilija Panu Hemminki, mitä ihmettä sä teet? Aion heittää kananmunia tällaisille vanhoille epäonnistuneille tauluille, jotka on tullut aikanaan maalattua, mutta ne on ihan munittuja maalauksia. Ja nyt on tarkoitus tänä iltana tuhota ne monella eri tapaa. Kananmunia heitetään näihin. No niin, anna palaa. No kiitos, kyllä ottaa niin päähän tämä taide. Ja nyt antaa tulla, kyllä puratahan kaikki kiukku. Siitä niin. Siinä vanha maalaus. Pätämunan maalaus saa kyllä kyytiä. No hyvin osuu. Kyllä tuntuu hyvältä. Nyt vaihdetaan lisää. Täällä on kaikenlaisia. Ei, mun mielestä toi on hyvä. Tämäkö hyvä? Joo. Nyt saa kyllä munasta tämäkin. Oikeasti tämä lehmä on vielä pahempi. Joo, niitä kertyy niitä sitten vaikka lukemat. 30 vuoden aikana kertynyt kyllä. On niitä nyt maalattu 2-3 tuhatta taulua ja suurin osa myyty, mutta aina on näitä vähän epäonnistuneita, niin annetaan nyt vain lehmällekin munaa. Katsos, kun räjähti oikein. Miltä se tuntuu? Helpottaako? Kyllä helpottaa kyllä. Tässä niin lähtee työstressi ja kaikenlainen syysmasennus kyllä nyt pois heti samalla kyytiä. Suosittelen kyllä kokeilemaan. Ihan osuu edes. No nyt osui ihan naamatauluun. Wow. Pitää aika lujaa iskeä. Ai että, kun on kovia munia. No nyt läsähti oikein kunnolla ruusujen päälle munat. Nyt alkaa onnistumaan. Oi, tätä pitääkin harjoitella. Vaihda vähän taulua. Joo. Voit heittää tähän maahankin suoraan. Siinäkin on kyllä kivat värit kyllä tässä maalauksessa, mutta sekin saa munasta nyt sitten. Hei! Minkälaisia munia? Onkohan ne pilallisia munia? Mitä ihmettä? Ne pongottaa kuin pingispallot. Miksi sä heilut täällä kirveen kanssa, Panu? Kyllä nyt kuulen, niin nyt on kirveellä töitä, että niin, ei tuo munitus ei riittänyt, vaan nyt vedetään silpuksi nämä huonot taulut niin kirveellä. Tässä on vielä purata energiaa ja vihaa. Mitäs nyt tapahtuu, Minna? Älä kysy tollaista kysymystä. Meinaatko iltanuotiota? Kyllä, nyt nämä taulut poltetaan sitten lopuksi vielä. On niin kuin loppuhuipennus tälle taiteen tuhoamiselle. Päästä vähän tilaa uusille teoksille. Katsotaan kuinka se nyt sitten syttyisi. Tämä on meidän taidenuotio. Hui, jestas! Mä en tollasta nyt odottanut. Kyllä se kuule pensa tekee pettämäänsä. Tässä saadaan lämmitellä samalla. Oho. Voidaanko hakea makkaraa ja paistaa tässä sitten vielä iltanuotiolla. Ei ollut kulovaroitusta, että voi rauhassa polttaa tässä. Se oli siinä. Oliko hauskaa? Kyllä oli oikein mukavaa.